Tervetuloa ihmiset seuraamaan mun kanavaa vuonna 2018. Mä aion starttaa tän vuoden todella huimalla videolla. Ainakin henkilökohtainen yksi lemppareista varmaan. Mä näyttää teille viis mun henkilökohtais lempitemppuu freestyle futiksessa. Ja niin mä oon harjoitellut tässä joulun mittaan tai joulun ja uuden vuoden aikana aika paljon. Niin mä näytän vähän teillekin. Osa vanhempia temppuja viime vuodelta ja osa vähän uudempia. Mut mä aion tosiaan näyttää teille niitä tänään. Ja kommentoikaa tonne alas toki, miten teillä meni joulu, uusi vuosi. Ja miten teillä on lähtenyt loma käyntiin, siis koulukäyntiin. Ja nauttikaa videosta. Vuoden ensimmäinen video oli nyt tässä. Toivottavasti pidit siitä. Heitä ihmeessä tykkäys tonne alas videon alle, jos pidit siitä. Kommentoi tonne alas sun lemppari temppu. Ja kerro sun kavereille, jos ne ei ole vielä kuullut musta. Mä tosiaan aion vielä enemmän panostaa tubettamiseen, tempuihin, videon sisältöön tänä vuonna. Koska mä pyrin ylöspäin, niin kuin varmaan kaikki muutkin. Niin kertokaa kavereille, laittakaa videojakoa vaikka. Ja me nähdään toivottavasti seuraavalla video. Tai ehkä jossain muualla. Ei sitä tiedä. Mut sen mä tiedän, että tää video oli nyt tässä. Ja se on moro.